Seuraava luokka, mitä lähdetään liikkeelle, on Modified 950 ja siellä ensimmäisen vuoron Stormy Lightning vitosella Tommi Kotilainen Tarvassijoilta. Tommi, joka aloitti kauden vitossijalla, sen jälkeen kahdessa seuraavassa kilpailussa on ollut hienosti kolmas. Ja Kotilainen tulee siihen 75 metrin kieppeille. Tommi Kotilaisen ensimmäisen vedon mitta 75-78. Ja seuraavaksi lähdössä sitten Ray Dickerillä Jari Hietanen, joka oli ensimmäisessä kisassa kolmas, sen jälkeen viides ja viime kisassa neljäs, on tällä hetkellä SM-pistettilanteessa viidentenä. Ja jotakin ongelmia siellä 50 metrin kieppeillä Hietaselle tulee. 51-49 oli Jari Hietasen ensimmäisen vedon mitta. Lähdössä seuraavaksi sitten SM-sarjaa johtava Martti Nisonen Reisimäksellään. Nisonen, joka tänään voi jo varmistaa Suomen mestaruuden voittamalla tämän kilpailun. Ja Nisonen tulee väkisin sinne reiluun 80 metriin. Martti Nisosen vedomitta 87-33 ja hän menee johtoon toisena. Tommi Kotilainen 75-78 ja kolmantena Markku Nisonen 66-13, siinä siis kolmen kärki. Lähtöviivalla seuraavaksi Jarkko Komulainen Pörriäisellä Valtimolta. Jarkko, joka oli ensimmäisessä kisassa 17, jo 6, viimeksi 5, eli nousujohtajana on ollut Jarkko ja Pörriäisen taival, joko tänään tulee sitten vieläkin parempi sijoitus. Mutta Pörriäisellä matkanteko taitaa nyt jäädä sinne reiluun 20 metriin. 29-45 Jarkko Komulaisen Pörriäisen tulos. Hän on lähdössä sitten Markku Nisonen Mad Maxillään toiseen vetoon ja hyvin lähtee sieltä Nisonen vauhdikkaasti. Nyt näyttää hyvä kun riittää tuon rata ja välillä käydään toisella vaiheessa tullaan sitten hyvää vauhtia. Ja sinne 70 metrin kieppeille tulee Markku Nisonen tällä toisella vedolla. Nisosen vedon mitta 71-99. Parantaa hiukan, mutta sijoitus ei muutu minnekään. Hän on tällä hetkellä edelleen kolmantena. Modified 950 tulostavat seuraavat voittaja Martti Nisonen Reisimäksillä 87-33, toinen Tommi Kotilainen Stormy Lightning vitosella 75-78 ja kolmas Markku Nisonen Mad Maxillään 66-13.